Se voi olla ihan hyvä. Silloin meinaa esimerkiksi istuminen nyt tosi vaikea, tietty kun polvi on koskella. Ja sitä kautta maahanmeno myös, mutta että monesti jos mulla on koirat pihassa ja Ari tulee, niin että se avaa portin ja mä käskytän noin istumaan tai maahan tai jotain, niin mä sanon Nerolle istu tai maahan. Se jää seisomaan. Se seisoo paikallaan, mutta en mä nyt vaadi sitten enää sitä, että se menee, kun ei se Ari on jostain syystä sitä mieltä, että mulla ei tule enää ikinä. Tuleeko sille monta buvia? Ei varmaan. Tosin kyllä se niinku mulle jo jossain vaiheessa sanoi, että sanoi, että kyllä mä vielä joskus haluan mustaterriä. Ota nyt mieluummin vaikka buvia. Ja sitten juoksu. Eikö se ole aina mustaterriät ja buviarit ollut vähän noin? Niin, hän on se jatkaa Renekas missä lajissa. No kun mä en oikein tiedä. Ernoin ringiinhän me ollaan nyt puretettu sitä pari kertaa. Toiseen päähän ja otat sieltä valmistelet ja maahanmeno ja luoksettulo vaikka. Mutta kyllä mä ajattelin, että mä voisin jotain kansallista sen kanssa. Se, että jos siinä jälki toimii hyvin, niin on parhailla mettäjäljellä. Tai sitten kun nyt teet PH, niin FH. Niin no FH mä mietin jo heti silloin, kun sit lynkattiin Ipo-ura. Mikä mä en kyllä lynkkaa tuolta varalta Ipo-uraa. Näkemättä yhtäkään. Niin sitten ei Ipo. Niin. Ja mutta kyllä me ajateltiin just sen takia, niin mä ajattelin, että sille olisi kiva tehdä se ringitulos, että sit kaikki, jotka on sanonut, että se on ihan paska ja sille ei saa yhtään Ipo-tulosta, niin sit me näytettäisiin tällä nyt silläkin ringitulos. Ei sillä varmaan kakkosia pääse, mutta ykkösen tuloksen voi saada. Ja sillä justiin, kun tuollakin Suomen kisoissa näki, että Keski-Euroopassa niillä on ihan törkeä hyvä hallinta, mutta nehän on semmosia periaatteessa pakkoja. Mutta noin Suomen kisoissa, niin kyllähän ne on semmosia niinku OK-hallinta. Tätä pitää kun tuolla. Aha. Mutta onhan se kilpailu justiinsa erilaista, siellä voi tapahtua mitä vaan. Tuolla oli yksi videossa, katsottiin MM, siellä oli semmoset ukot,